Jes, loistava kauppa. Tästä on hyvä jatkaa. Tässä on Taru Pyykkö, joka on juuri matkalla seuraavaan asiakastapaamiseen. Taru on menestyvä myyjä, jolla on monen vuoden kokemus alalta. Tuoreen tutkimuksen mukaan myyjien palkat ovat nousussa. Keskipalkat ovat nykyään noin 4-5000 euron luokkaa, mutta Tarulla asiat eivät aina ole olleet näin hyvin. Mä oon 16-vuotiaana aloittanut kaupan kassalla ja sieltä sitten lähtenyt eteenpäin. Kaupan puolella ollut osastopäällikkönä, myymäläpäällikkönä ja kaupan jälkeen lähdin sitten palveluiden myyntiin. Mä luulen, että myyjien palkkakehitys johtuu ihan siitä, että myyjiä arvostetaan. Jokainen myyjä tekee päätöksen ja tavoitteen itselleen ja etenee sen mukaisesti. En ole koskaan ajatellut vaihtavani alaa. Myyntityö on mun juttu. Nyt anteeksi, puhelin soi. No morjesta! No mites tässä? Ihan mukavasti. Tässä menossa kohti Poria. Välillä myyjän työ voi tuntua melko yksinäiseltä ja aina ei tiedä, mistä pyytäisi apua tarvittaessa. Liittymällä myyjän etujärjestöön ratkeaa moni ongelma. Etujärjestöstä saa itselleen hyviä etuja. Sieltä saa koulutuksia. Tässä on kumminkin joka päivä uutta opittavaa ja kehitettävää. Ja sitten sieltä saa ilmaista neuvontaa, esimerkiksi palkka-asioissa. Ja samaten siellä on sitten yhteisiä juttuja alueittain. Täällä on kanssa Pirkanmaalla on yhteinen mökkikylä, mihin jäsenet saa mennä ihan vapaa-ajallaan viettämään aikaa ja tapaamaan muita saman alan ihmisiä. Ja vaikkei näihin tapaamisiin aina kerkeiskään menemään mukaan, niin tietää, että sinne voi aina soittaa. Siellä on ihmisiä, jotka osaa antaa sulle neuvoja ja vinkkejä, että miten asioissa edetään. Lassi Lattikano ja Taru Pyykkö. Hei, voit vaikka laittaa mulle vielä sähköpostiin pienen muistutuksen, että kuinka monesta säiliöstä laitan tarjouksen, niin mä pääsen vastaamaan sulle, kun pääset toimistolle pääsen. Onnistuneiden kauppojen jälkeen on helppo hymyillä. Taru paljastaa menestyksensä salaisuuden. Mä luulisin, että mun menestyksen salaisuus on ne sosiaaliset taidot ja tekemisen meininki.